Saartamon Joonaksen ukkihan oli tämä Vehniäinen. Ja mä että ahaa, okei, no soitanpä hänelle. Olin tutustunut Joonakseen ja menolippu Mombasen kuvauksessa. Joonas ei tiennyt asiasta mitään. Ja mä ajattelin, että on aivan mahtavaa. Hyvä, kun et tiedäkään. Se oli sille, että no, mitäs me voi elokuvassa olla, kun mä en tiedä tästä yhtään mitään. Mä että no, älä huoli, jatketaan. Ja siitä se oikeastaan niin kuin lähti sitten se prosessi pyörimään. Nämä ovat sellaisia asioita, että näistä minä en ole kellekään puhunut, enkä puhu, en edes omalle pojalleni. Mun ukki johti tiedusteluosastoa, joka oli nimetty sen mukaan Osasto Vehniäinen. Meidän perheessä on puhuttu avoimesti aina kaikesta, mutta Hanneksesta tai sodasta mä en oikeastaan tiedä juuri mitään. Tänne elokuvan silleen itse olen jakanut sekä paperilla että mielessä, niin kun tätä rupesin tekemään, että siinä on tätä historiallisen tiedustelun taso, Osasto Vehniäisen toiminta toisen maailmansodan aikana. Se on se yksi tiedustelun taso. Sitten tämä Joonaksen tiedustelun taso on se, niin kuin se toinen taso, missä hän tekee sitten tähän omaan menneisyyteensä ja siihen niin kuin ylisukupolviseen siirtymään, mitä siitä hänelle mahdollisesti on jäänyt. Miten niitä on perheessä käsitelty niitä asioita, miten ne on siirtynyt, miten hän tulee siirtämään itse eteenpäin. Ja mulla se niin kuin elokuva silloin on maalissa, jos katsoja kokee sen, että siinä alkaa itsellä se niin kuin kolmannen tason tiedustelu, että miten minä katsojana olen käsitellyt asioita, mitä minun on tarttunut omasta sukuhistoriasta, omista asioista. Ja miten siirrän niitä eteenpäin. Että tässä on tapahtunut tässä kaukopartion maailmassa ja niin kuin sodan melskeessä, mutta tavallaan tämä sama tapahtuma voi olla mikä tahansa niin kuin elämän kriisi, mikä kohdataan, konkurssi, läheisen menettäminen tai mikä vaan, mikä aiheuttaa asioita, jota ei pysty käsittelemään. Ja siirtääkö niitä käsittelemättömiä asioita sitten eteenpäin. Oikeastaan näiden tunnistaminen on se, niin kuin se henkilökohtaisen tiedustelun niin kuin tärkein taso. Hanski on ollut kova uimari. Ja onko mitään muuta arkista materiaalia, mistä löytyisi niinku just näitä tämmöisiä luonteenpiirteistä tai siitä vielä enemmän semmoista arkista matskua siitä, että minkälainen mitä hän on tehnyt. Niin. Tämä on mielenkiintoinen tämä ansioluettelo tai nimikirjanotteeksi, sitä usein kutsutaan. Täällä on henkilöarviot aina mukana. Joo. Näissä kappaleissa. Täällä oli siveellisistä ominaisuuksista. Ne on sellainen osa-alue, mikä ton viinan lisäksi yleensä mainitaan hyvässä tai pahassa. Eli siveelliset ominaisuudet hyvät. Sitten tässä matkan varrella löytyi myös Hannes Vehniäisen niin kuin henkilökohtainen kotiarkisto. Ensin löytyi pikkunippukirjat ja sitten löytyi valtava laatikko. Hän oli säästänyt ne kaikki kirjeensä. Että se hahmo oikeastaan syveni todella paljon siihen, niin kuin, minkälainen se mielikuva sitä Hannes Vehniäistä oli. Ja sitten mä olin lukenut Mikko Porvalin kirjoja ja sitten soitin Mikolle. Ja hän kertoi, että hän on kirjoittamassa tästä juuri Vehniäisen osastosta kirjasarjaa, että hänellä on kaikki materiaalit. Tutkija Kansallisarkistosta Raija Ylönen-Peltonen, joka sitten etsi tätä Hannes Vehniäisen henkilöhistoriaa. Ja se oli niin kuin siis todella hämmentävää, miten niin kuin paljon löytyy ihmisestä, niin kuin, joka on syntynyt 1897 tietoa, niin kuin koulutodistuksia, pesulakuitteja. Että kyllä se niin kuin semmoinen hämmentävä kokemus oli. 100 vuoden takaisesta jutustakin löytyy paljon, että kyllä ne aika niin kuin taikureita on nämä arkistotutkijat. Ja sitten meillä oli tietysti yksi iso seikka, oli myös nämä kaukopartiomiesten itse ottamat valokuvat, joita on siis tuhansia. Mikä oli taas silleen semmoista materiaalia, mikä herätti henkiin ne ihmiset, kun ne sai kasvot. Kalenteriaikaa 5 vuotta meni. Ja nyt on sinänsä niin kuin valitettavan normaali aika tuommoisen dokumenttielokuvalle. Mutta kun lopputulosta miettii, niin se, että tässä meni aikaa tämän verran, teki myös todella hyvää tälle päähenkilön matkalla. Ja toisaalta sitten se, että koko ajan aukeaa lisää arkistoja, mistä sitten voi niin kuin tietoja saada. Että kyllä mä ihan niin kuin viime metreille asti kaikkea uutta sieltä niin kuin löytyy. Voin luvata, että tämä kyllä niin kuin katsojalle antaa semmoisen matkan, että riittää kotona asti keskusteltavaa. Ja rohkaisin kyllä oikeasti niin kuin perheitä menemään yhdessä katsomaan, vaikka äidit ja tyttäret ja isät ja tyttäret ja mitenkäpä haluaakaan mennä, mutta niin siinä varmasti riittää keskusteltavaa kyllä jokaiseen joulupöytään.